Sotaveteraani Niilo Vunnelin johdolla kuulemme veteraanin iltahuudon. Tenho Ruottu tässä liittyy jo. Rannalle himmeä lahden, aurinko laskenut on. Kutsu jo toi iltahuudon, taakka jo laskettu on. Aattoa muistamme silloin, askel jo uupunut on. Lapset ja lastemme lapset, teidän nyt vuoronne on. Hoivatkaa, kohta poissa on veljet. Muistakaa, heille kallis on maa. Kertokaa lasten lapsille lauluin. Himmetä ei muistot koskaan saa. Aika on korjannut viljaa, sarka jo pinnetty on. No niin. Se on jotenkin, taputtaminenkin on liian tavanomainen liitos. Yhtäkkiä ääni vähän painoksissa. Ei alkuunkaan. Yritettiin ainakin. Sanoin, että me emme osaa oikein kunnolla kiittää, kun taputtaminen on niin kovin vaatimaton kiitos. Kyllä se ihan tarpeeksi täällä on. Sillekö riitti? Se riittää.